No niin, Lailan pihalle tultiin tänne ja täällä on kun taistelutanneri. Se on kaatanut puut täällä, hurja likka. Näin on tehnyt. Hurja puukaataja täällä. Me katellaan, kun täällä on aivan kuin sota olisi käynyt. Täällä on kaatunut puu. Kyllä sitä vielä, kato, kun sitä on sinäkin reenannut. Sä oot kaiken ikään kunnossa, että jaksaa. On hurja tyttö tämä tähän.